No niin, tervetuloa NHL 13 pariin. Nyt minä ja Goldman pelataan vastakkain ja rankkakisaa. Ehkä. No mutta aloitetaan. Onko tässä 2012 vai? Sammuteeksi. No niin. Nyt aloitetaan pelaamaan vastakkain. Sellainen nopea peli. Minä tietenkin, elikkä Sony. Mä pelaan mun lempparilla eli Chicagolla, joka voitti just äsken Stanley Cupinkin. Äsken. Äsken. No, mä taas sitten. Ne olivat jo vähän parempina. Mulla on kyllä ihan sama mikä. Tää on kyllä vähän tyhmä. Ai. Mä pelaan puhelimella nyt tän videon ainakin. No tietenkin. Mä oon supertähtiä. Tällainen pikainen peli. 12 minuuttia vain kestää. Plus peli. Jos kestää. Kyllä vaan kestää. Ja sitten jos tulee tasapeli, niin jäähyä ei. Jäähyä nopeudut säysille. Tappet. Oi jee. Mä tuun vetää sua. Rankkareissa tappelu. Hetki kun tässä kestää. Pitää olla kärsivällinen. Niin juu. Käännäiskoneen irtoinen. No se on hommeli. Ja nyt painetaan starttia siis. Vähän näkyy seinä tuolla taustalla, mutta ei kai se mitään haittaa. Ja tää on muutenkin kuvattu puhelimella, joten tää on aika tyhmää touhua. Tyhmää touhua. No vähän. Paljon nyt se aata. Mitä otettiinko me peli eikä rankkarit? No, kohtahan. No seuraavassa jaksossa. No niin, mun lemppari Keitsi syöttää toisille kauhea lämmys ja... Ei! Mä en näe mitään. Nee. Haha, mä blokkasin. Mä... Starper. Lämmys! Toista tulee vähän Tyi! Starper pääsee taas. Mä en näe yhtään mitään. En mäkään. No sun tähän istuu. Ai! Enemmän se sieltä on sulla. Okei, niin niitä se. No Oi vitsi, toista lämää. Ei. Go, Williams, go! Siis Bradford syöttää Keitsille. Toesi syöttää sinne Keinille. Keini feilasi. Oi ei feilasi. Oi. Haha, nyt mä siihen lyötin. Kopitar. Kopitar. Mitä tossa tapahtuu? Kopitar. Keini. No mene nyt. Voilà. Piip. Oi. Ois pitänyt syöttää. Kun mä en osaa syöttää. Näin. Tosta. Ei, toisi lämää. Nyt. Äänins kaas. Oh jee. Ja akun varaustasokin on vähissä, okei. Me ei varmaan koko peliä. Ei. Nauhoittaa. Tästä tulee joku semmonen 8 minuutin video. Valitettavasti, anteeksi. Näin. Ja sitten pistetään tuon mun puhelinlataukseen ja sitten tänään vielä kuvataan vielä toinen video. Jos nyt sitten kuvataan edes. Ui hei. Kello 15.00. Mene. No niin, Starper syöttänyt. Mä en osaa pilata näin päin. En mäkään näin päin. No. Kaikki nyt Täällä tulee. tuo oli veska, joka lähtee tuon. Minny.
Siellä on! Kuikki oli niin nopea, että se on niin kuikki. Vähän niin kuin mulla on Patrick Shark, joka on niin terävä. Oi vitsi. Sika. Ai. Starfire syöttää Kanelle ja Kane tulee ja... Ai. Älä nyt viitti. Kate! Oma tolppa. Onks toi tarkoitus? Joo. Noniin. Mä arvon. Mene! Nyt luistele. Luistele. Oi. Oi! Se on... Mikä toi oli? Nyt suojelee tuo. Oi vitsi, Nyt siellä on siinä 3 vastaan 1. Niin. Mikä niitti? Ei. Älä nyt kopitari. Mika niitti pelissä. Oi. Tai no sitä selässä. No niin, ja nyt tää jakso.